No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelaillaan GTA:ta. Terve. No niin, tervetuloa ketään pariin. My name's Charlie Reed. You don't know me, but I... Thank you.
We selling? Huh? Okay. The buyer wants it airdropped. The product's loaded and waiting at the helipad. Thank you.
No. Ei ollut mitään järkeä. No. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Jätä tykkäys, tilaa kanava. Ja niin.